Hieno näky on kyllä tuo kuu, kun se mollottaa tuolla taivaalla. Se on jännä niin kuin silleen, että näyttää, että se on lähellä, vaikka oikeasti se on monen kilometrin päässä sijaitsee täältä maasta. Että kohta voi olla muuta, kun juna tulee, niin voi olla, että kärsii käärme vähän. Kuulohaitta voi tulla käärmeelle. Se mitään pujahti tonne alle äsken. Mixed fruit juice drink made with the delicious secret Vimte flavor. Ja siinä on menossa mikä juoma? Olvi kultalonkero. Taitaa olla jo viides itse asiassa. Viides kyllä joo. No niin, testivuorossa olisi Edin tämmönen Green Light energiajuoma ja tää tuli ostettua sieltä ST:ltä, mikä on siis se entinen Esso, mistä on aiemminkin maininnut, eli nykyään ST, mutta se on ollut Esso nimeltään ja ennen ja nyt se on ST, niin vihreätä ulkonäköä siinä on, eli melko varmasti päärynäinen maku. Tehdäänpä testi tälle nyt sitten. Joo, eli siinä on ihan kuivan omenasiiderin maku tässä, että ei mikään paha maku itseni mielestä. Raikas omenan hyvä maku on tässä minun mielestä, eli todella raikas ja ravitseva, hyvä mansikkasiiderin maku tässä. Ja ihan oluen maku, eli ei mitenkään poikkeava maku. Tämmönen puolikuiva maku ja erittäin hyvä tämmönen päärynäinen hyvä maku tässä. Ja tässä on tämmönen kevyt ja tämmönen ihan raikas maku. Joo, eli lemonimaku tuossa on ihan hyvä semmonen energiajuoman maku. Ja joo, energiajuoman maku tuossa on, eli minä aluksi kuvittelin, että onkohan tossa joku päärynä tai muu vastaava. Kyllä tässä on tämmönen ihan nimensä mukaisesti kevyt vadelman ja tämmönen karambolan maku tässä. Ja ihan Ed-juoman maku, eli ei mitenkään minusta poikkea mitenkään tavalliseen Ed-juoman makuun verrattuna. Eli minä tälle voisin antaa 4/5. 4/5 arvosanaksi. Tälle voisi antaa arvosanaksi 4/5, eli arvosanaksi voisi antaa 4/5. Arvosanaksi voisi antaa 4/5 tälle, eli ihan jees juoma. Ihan tavallisen Edin makusta siis itteni mielestä. Ja tässä on tullut Carlsbergin juotu ja ainakin vissiin 7 jo menossa. Joo, Ilta-Sanomista nyt löytyi taas tämmönen vähän järkyhkyl-tyyppinen juttu. Voisi sanoa tosiaan, että ei tuolla pojalla varmaan paljon järkipäätä pakota, että saakeli, hullu poika. Sinut pitäisi pistää putkaan elinkautisiksi. Siis helkati, ei kyllä ole pojalla paljon järkipäitä pakottanut tollasen mennyt tekemään, että siis ei kyllä siis paljon tuolla äidille minun mielestä järki paljon päätä on pakottanut. Alkaa pikkuhiljaa jo vituttaa tällainen touhu tää, että yhden ainoan saatanan tiedosto ei onnistu. Tai siis anteeksi, yksi saatanan video ei mennä onnistu. Tää herjää jotain. Että nyt ei voi muuta sanoa kuin vähän vituttaa suoraan sanoen. Minkä takia tolleen pitää tehdä? Ettei se nyt piru käynyt silleen, että se pelleli meikäläiset tunteella ja nyt ei voi muuta sanoa kuin nyt ketuttaa todella. Hetken luulen, että olisi voinut sen oikean löytäkkeen tutustua, niin nyt kävi sitten tälleen. Perhana. Miksi näin käy?
fiilis nyt on vähän, että toivottavasti ei päähän koskisi huomenna, että ei olisi krankkusta.